Kuppira alkaa tänään kuumissa merkeissä, suorastaan hikisissä merkeissä, sillä meillä on arvottu täksi viikoksi saunajooga. Ja mukana meillä on treenaamassa Johanna, Elixirin uusi kuntavalmentaja. Moikka. Missähän ne saunat on täällä? Elixirin enkelit Viivi Avellaan, Heidi Suomi, Mirella Koulias ja Johanna Muhonen testaavat joka viikko Elixirissä yhden uuden jumpan. Ensin naisia höykyytettiin oikein kunnolla. Paina, paina! Sitten testattiin toista ääripäätä. Aivan omassa rauhallisessa tahdissa. Tänään mennään testaamaan jälleen täysin erilainen jumppa. Millainen on saunajoogatunti? Saunajooga on miniloma arjen keskellä. On kuullut todella paljon juttuja saunajoogasta, positiivisia kaikki. Siellä harjoitetaan erilaisia liikkuvuuselementtejä, joogasta tuttuja elementtejä istuen saunan lauteilla. Odotan saunajoogatunnilta erittäin rauhallista ja hikistä menoa. Antaa keholle erittäin virkistäytyneen tunteen. Et ihan täpinöissäni menossa tunnille. Mä en yhtään tiedä, mitä mä laitan päälle. Mahdollisimman vähän on hyvä. Ihon myötäiset varusteet, hyvät. Joskus on bikineissäkin joku tullut. Se ei ole lainkaan kiellettyä, mutta tunnilla tulee, tai harjoituksessa tulee, todella kova hiki. Vesipullo ehdoton. Litra, puolen litran vähintään. Samoin hikipyyhe. Lähdetään katsoa, mitä Tiina on meille keksinyt. Joo. Hyvä. Moi. Hei, mun nimi on Tiina ja me tullaan tekemään saunajoogaa. Aloitetaan laittamalla kantapäät polvien alle. Nostetaan kädet ylös, peukalot on nenänpäin. Siirrä oma oikea käsi vasemman käden alle. Tämä on tällainen ihana niskahartiahieronta ja tekee hyvää selkärangalla. Saunajooga sopii ihan kaikille, jäykille, notkeille, naisille, miehille, kovakuntoisille, niille, jotka ei ole hirveän pitkään treenannut, koska kehon ja mielen rentoutuminen niin on tarkoitettu ihan kaikille ja me istutaan nykyään niin paljon, niin meillä on kaikilla vähän jäykkyyksiä niskassa ja hartioissa. Sitten hemmotellaan vähän meidän alaselkää, pakaroita ja lonkkaa yleensä. Ne on tosi kireet. Laitetaan oikea jalka vasemman jalan päälle. Ja kun puhuttiin suorittamisesta, niin nyt tää on semmonen liike, missä sitten jätetään se jollekin muualle. Tää vetäjä Tiina, joka on myös kehittänyt tämän saunajoogan, eli saunajoogan oma äiti ja emäntä. Pirtsakka ja simpsakka Tiina oli erittäin hyvä. Nosta alempaa kantaa ylös ja paina sitä lattia. Suurin yllätys, mikä tuli saunajoogassa, no ei se yllätys ollut, mutta olen pyrkinyt unohtamaan sen, että olen todellakin jumissa. Eli siinä nauraskeltiinkin Viivin kanssa, kun pakarat on todella jumissa. Ja ennen kuin nouset ylös, niin lupaat itsellesi, että pidät peppuliaksista parempaa huolta jatkossa. Nosta ylös. Tämän tunnin kautta ja muutenkin joogan kautta pystyy tiedostamaan kehosta sellaisia kireitä kohtia. Kokeillaan seuraava liike, joka nostaa vähän sykettä, vahvistaa jalkoja ja vahvistaa tosi hyvin keskivartaloa. Tämä on myös hyvä keskittymiskyvyn treeni. Täällä ei pysy, jos miettii muita asioita. Laitetaan sormet joko hauiksille tai olkapäille ja nostetaan kyynärpäät vähän yli vaakatasoa. Ajattelet, että vedät lapaluita lähelle toisiaan ja nostat pakarat ylös. Tässä asennossa vedän napaa sisään, nyt häntä tukentyy lattia. Me ollaan vahvoja, jos meidän keskivartalo vahva. Kokeilen nostaa vasen kantapää ylös. Saunajooga on hyvin matala tehosta, lihaksia huoltavaa ja lihaksia vahvistavaa jumppaa, jolloin sykkeen seurannan tai sykkeen mittaamisella ei ole kovinkaan suurta merkitystä. Toki jossain liikkeessä voi pieniä nousuja tapahtua, kun siinä tehdään kuitenkin niitä lihaskuntaliikkeitä ja muita. Tämä liike vahvistaa vatsaa ja ylävartalo. Ja nyt me ojennetaan selkä ihan suoraksi. Painetaan kämmeni voimakkaasti penkkiin, nostetaan pakarat ylös ja nyt siirrä pakarat tuonne takaseinään. Kokeile nostaa toinen kantapää ylös. Ja nyt jännitä vatsalihaksia. Nostat toisenkin jalan ylös. Hengitä sisään, nosta pakaroita. Nyt uloksi keinutään. Viivi, sisään, nosta pakarat ylös, polvia rintaa, ulos tuut alas. Eli se aktivoi vatsalihasta alaosaa, vahvistaa ylävartalon tukilihaksia ja nostaa sykettä. Tunnelmat tämän saunajoogatunnin jälkeen on aika ihanat. Kroppa on tosi auki ja mieli on sellainen niin kuin
On vähän väsinyt, mutta on sellainen levollinen. Hyvä olla. Tällaista tuntuu, että mä oon 10 senttiä pidempi. Kaikki stressi harteilta jäi sauna joka tunnin lauteille. Mun pitäisi käydä täällä kerran viikossa, koska itse treenaan tosi aggressiivisesti ja kovaa, niin tällainen tavallaan ihan täysin vastapainoa, tällainen kevyt, rauhoittava, venyttävä tunti olisi tosi hyvä mulle. Aivan fantastinen tunti, että kaikki ihmisten pitäisi saunajoogata. Saunajoogaa sanotaan puolen tunnin minilomaksi. Ehkä koit sellaisen. Avataan silmät ja kiität itseäsi siitä, että maltoit rauhoittaa ja kokea miniloma. Kiitetään sua. Kiitos. Juokaa vettä tämän jälkeen. Kyllä. Vesi maistuu.